tuun Kuopiosta, mä asun siellä nykyään ja Saarijärveltä kotoisin. Se on semmoinen pieni paikka tuolla Keski-Suomessa, hyvin pieni. Näin. Ja se on hyvä. Aikoinaan asuin Helsingissä pitkään, 10 vuotta. Ja mä muistan aina siellä, kun mä kerroin ihmisille, että helsinkiläisille, että mä asun, tai mä oon Saarijärveltä kotoisin, niin ne aina oli silleen, että ai jaa, sä oot Saarijärveltä, joo joo. No, missä siellä Saarijärvellä sä asuit? Niinkö? Niinkö joo, mutta siinä kun meet Saarijärvelle, niin vasemmalle. Muista tämä! Jos olet meille menossa tulossa, niin vasemmalle, älä mene oikealle, sinä asuu Möttiset. Ja jos meet Möttiselle, niin pyölitä rahaa, no vieläkin meille velkaa. Ja, niin, pekkee, siihen liittyy joku pulkka ja kuori, mä en tiedä. Niin kuin, mitä ne ajatteli? Siis ne, ehkä ne päät eskentelivät kohtilasta, tai sitten niin kuin, en tiedä, siis onko joku Helsingissä niin pihalla, että ne niin kuin, ei ymmärrä, että kaikki paikkakunnat ei ole niin kuin Helsinki. Niin kuin, niin. Niin kuin, jotenkin, mitä ne kuvitteli? Jotenkin, olisiko niille meni läpi, jos mä olisin sanonut, että minkälainen mun elämä oli Saarijärvellä? No, se oli siellä meidän perheelle semmoinen, että äiti oli telakalla töissä ja isä oli lentokentällä ja molemmat meni metrolla töihin. Ja itse se teeni on kentynyt, mihin lukioon menisin siellä. Joo, joo, no oppa, että menit sitten lyseoon. Joo, niin meni lyseoon. Ja totta, niin ne jäähallissa kävi aina kattoon. Lähdessä liikaa pelejä. Joo, siellä Tappara, mikä sillä. Joo, Saarijärvellä asun. Sieltä on nyt, asun Kuopiossa. Kuopio on mulle mä muutin sinne sen takia, kun en mä kestänyt Helsinkiä. Tai siis Helsingissä ei mitään vikaa. Mutta kun se on liian iso ja liian kiihkeä mulle. Ja mä oon semmonen herkkä ja mä imen kaiken koko ajan itteeni. Ja Helsingissä siellä, kun kävelee kadullakin vaikka sunnuntaina, kun on vaan vapaapäivä, niin koko ajan semmonen niin tilanne päällä. Vittu, että bussi, ja pyöräilee, bussi, ja pyöräilee perse, vittu, ja hirveesti dataa tulee koko ajan sisään. Ootko tuolla, hyvä sunnuntai. Joo, näki sitten keskiviikon. Se oli liikaa. Et sitten taas kun menen Kuopioon, niin se on sekin niinku se on niinku kaupunki niinku saman kokoinen niinku tää, mutta siellä on ihan eri niinku se olemisen tapa. Se on semmoinen niinku näin, ne kävelee hitaasti, ne jolkottaa menemään, niinku ne päivä, että pätkähti. Just se sopii mulle, että se niinku se rauhoittaa oikeesti. Se totta, mä tunnen kehossani sen Kuopion ja Helsingin eroa. Ja se on mahtavaa. Sitten ne on niinku, vaikka se on klisee, että savolaiset ne on niinku lepposia. Näin, mutta kun se pitää paikkansa, kun se tulee siitä niiden kielestä ja sitä murteesta, kun ne länkyttää vaan menemään, niin siellä, se riisuu aseista ihan täysin. Se tekee kaiken vaarattomaksi. Mä kuulin siellä, tämä on tosi juttu, minkä mä kuulin siellä keskustassa kadulla, kaksi narkkaria puhui toisilleen. Niin toinen sanoi, että niitä, sinulla kun ei ole ennen niitä piikkilöitä. Niin ei siinä tule sellainen olo, että nyt jos harrastat jotain on tosi niin vaarallista, vaan enemmän tulee sinne innostunut olo, että mitä spiikki löytyy siellä? Mikä tämä narkomania homma? Järjestelläänkö tässä jotain kussiloita? Pääsisikö vähän mukaan? Se on semmoinen, se on joo, ja se tekee, ja ne on helvetin hyviä lähestymään, ne tulee aina juttelemaan. Mä oon tutustunut Kuopiossa 3 vuodessa, niin 100% enemmän useampaa ihmiseen kuin Helsingissä 10 vuodessa. Ja koska Helsingissä kaikki vaan niin kuin, suurin osa ei ole helsinkiläisiä, kaikki on junantuomia. Ja ne tulee sinne vaan silleen, että ei kun mä tulin tänne vaan niin töihin, niin kuin 40 vuodeksi, ja niin kuin mä en halunnut tutustua kehenkään, vittu, oma peli koko ajan. Kaikki teeskentelee, että ne nää toisia, ja sitten niin kuin Helsingissä on, mitä siellä on 650 000 ihmistä, jotka kaikki on yksin siellä. Mutta ei tässä. Siellä, kun siellä jossakin bussipysäkkeellä on 20 ihmistä menossa töihin, bussi tulee, niin 20 kättä nousee. Koska jokaisella omaa peliä menee läpi. Ja vaan niin kuin laumana silleen kattoo, että ihan ensimmäinen Irma nosti käden, mä varmaan pääsen samalla. Ei vittu, kun minä olen täällä yksin. Minä olen yksin, ei täällä ole muita, niin minä pakko hoitaa itse ja sitten takaisin Ilomantsiin, kun on syöpä ja eläke. Sitten Kuopiossa oikeastaan siellä ei ole mitään muuta. Tai se sopii mulle täydellisen hyvin, mutta sitten kun oikein miettii, mikä siellä on joku huono juttu, niin se on sitten niin koiran paskat.
joka paikassa on koirapaskaa, mutta te ette, en tiedä, oletko käynyt Kuopiossa. Ja siellä on ympäri vuoden, vittu tästä on paska. Ja mä en tiedä mikä siinä on, kun se on semmoinen niin kuin aika freesi ja niin kuin kasvava kaupunki ja sivistynyt. Ja niillä on historia ja ylpeys ja juuret ja tyyli. Mutta johonkin ne on vetänyt rajaa näköjään siihen, että paskaa myöhemmin pussiin laitetaan. Sitä on ihan käsittämättömästi semmoisia niin kuin oikein orkestereita. Siellä on paljon lunta, lehterit täynnä, eri väristä paskaa sieltä niin kuin näkee, että niin kuin vittu koiranruokan merkit ja kaikki ja kenellä on ripulit. Niin kuin. Ja mä en tiedä mikä siinä on, siihen ne vetää rajaa. Joo, paska kuuluu sinne, mistä se on tullut, eli kadulle. Se on niin kuin jotenkin se on freesi paikka, sillä niin kuin, mä en tiedä, opettaa varmaan lapsillekin koiran paskan. Nyt sitä se jätetään maahan, niin kuin, että niittenkin lapset on semmoisia, niin joita muun sukupuolisia ja syövät savea ja puhuvat japania, mutta että, niin, niin paskaa ette pussiin laita. Okei, täytyypä googlata. Sitten jos mä näen joskus jonkun, joka pistää paskan pussiin, niin mun automaattinen ajatus on, että junaan tuoma. Tai sitten se joku paluumuuttaja käynyt 20 vuotta asumassa muualle ja imennyt sieltä vaikutteita, että itse actually, että mä voin niin pistää pussiin. Ja enääpä ruppe. Sitten on niinku Kuopissa ei saa metropolia, se on maalaiskaupunki, ihan täysin, ei sitten saa semmoista, eikö se tule ikinä, koska ne on vaan niinku sitten ne suunnittelee sinne jotain niinku lähijunaa tai semmoista niinku jotain kaupunkijunaa, niinku älkää nyt viittikö, vittu se on ihan, ei se kukaan kerkee ikinä mihinkään junaan. Patsastelee sillä asemalla, no nytkö se männisi? Näypä mitään, ootko mitään, ootko narkomanien tai harrastaa? Joo, mutta kun hakkomaan hihoa vai? Nyt se mänsi toinen kyllä. Jutuilla oltiin tässä, eipä mitään. Huomenna on tullut jumiin ja toisiin. Se sopii mulle kyllä ihan hyvin. Kuopio on siinä määrin kaupunki, niin kuin Lahtikin, niin kuin täällä on varmaan sama ilmiö. Niin kuin ruokailun suhteen. Että jos haluaa mennä ravintolaan syömään, niin kannattaa mennä kotiin syömään. Koska aika usein ravintolassa törmää siihen, että siellä ei ole ketään, mutta joudut odottaa 3 varttia. Koska siellä on pöydällä 15 ruskeita pussia. Ja tänne Voltin pojat ja tytöt tulee ja vie ne 15 ruskeeseen kotiin. Tai ihan sama minkä värissä, mutta niin. Ne tekee niitä volttiruokia ja ei tiedä sille yksin, että mulla olisi tässä nyt niinku 20 euroa ja ei yhtään pussia. Joo, no oota tunti. Enkä mä oikeastaan edes valita. Se on vaan outoa, kun se on muuttunut niin omituiseksi. Ja se on kanssa outoa, niin kuin, että minkä takia kaikki volttikuskit ja foodora-kuskit on niin kuin ulkomaalaisia. Kaikki. En mä oon nähnyt yhtään niin kuin tyyli minun näköistä jäbää siellä. Mitä ne tekee? Niin annetaan niille rajalle sille, että welcome to Finland, ja by the way, tässä on tämmönen lämpölaukku. Tämmönen 4-vuotinen, se saa pyörän selkään tai tälleen. Ja en tiedä, kun miettii, että tossa on autoliikkeen osoite, niin käy sieltä ostamassa niin pieni henkilöauto kuin pystyy. Ja welcome to Finland, eh? Se olisi hienoa nähdä, että olisi enemmän suomalaisia volttikuskeja. Sitten kun just jostakin joku Joel Suonenjoelta. Lipus pihaan semmoisella pitkällä 90-luvun Volvolla. Ja näin se silleen, että kaikki ovet jäätynyt kiinni, niin joutuu mönkiin takavuoleen. Tuli se, no et päivä, tässä steikä mandolin on pizza. Mihinkä laitetaan? Ja sitten, että sopiko, että jos jään teidän kanssa pelaamaan mölykkyä, kun mulla ei muija. No mikä siinä? Jääpä tänne näin. Sitten hakkaavat hihkaan siellä porukalla. Tämä on meillä tietysti Suomessa omia pienempiäkin kohuja, muun muassa niinku Spertti Spede. Lenita Aidosta ja muut naiset on kertonut, että Spedelle ei ole välttämättä tuo piparivonku mennyt ihan sääntökirjan mukaan. On tullut kalasteltua iineksiä väärillä miehillä. Sitten tässä on tietysti perinteisesti kahtia jakoa. Osa on sitä mieltä, että hyvä, että asiasta puhutaan, hyvä, että tuli esille ja näin. Kyllä, kyllä. Sitten osa on sitä, että ei kyllä tarvitsisi vanhoja asioita kaivella ja että kyllä, ai. Kyllä nyt se Spede kääntyy haudassa. Niin, no aivan varmasti kääntyy, jos vieressä haudassa on nuori kaunis nainen paljon leffarollia. Pertti herkät sensorit aistit ja siellä on tavaraa tarjolla kuulen äkkiä, mutta kun poraa äkkiä tunneli siitä, täällä saa hankahestaa olla niin kuin minä olen tottunut olemaan.
Sitten ei muuta kuin vaan niin tittittillillittittillittittillittittillittittillittittillittittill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 itt
opettajaksi. Ja tota, mä mietin silleen, että no joo, ihan kiva, mutta että onko se nyt tarpeen? Siis niinku, että mikä järki siinä on, että opiskellaan niinku yliopistossa 5 tai 6 vuotta, jotta sitten osaa antaa lapsille tunnin alussa pallon. En ole asiantuntija, mutta että, en tiedä, olisiko se mennyt ihan AMK-pohjalta. Tai jopa jonkinnäköinen yhdellä YouTube-videolla. Et vaan heitä sitä koripalloa niiden naamaan, jos sen on valmiina valmiina. Tarvitaanko se yliopisto? Kyllä tarvitaan. Katos, pitää lähteä, täältä jaloista, tiedätkö? Niin kuin tälleen näin mennään. Sitten tuosta pieritetään, sun täytyy tietää toi. Katos, korre koko ajan tiukkana. Kiipittu ketterä. Ja tätä missään opistossa voi opettaa, vittu. Ja sit sun pitää tajuta, että toiset puolet kanssa, ettei tuu toispuolinen keho, vittu. Kiipittu ketterä, opettaa. Ja mitä ne siellä tekee? Eka vuonna opiskelee antamaan isot pallot. Koripallo, lentopallo, jalkapallo. Oh, jännittävää. Toka vuonna pienemmät pallot. Pesäpallo ja tennispallo. Oh, tiedättekö, tässä on se jännä juttu, että ne on saman kokoisia, mutta toinen painaa paljon enemmän. Ei tämmöset ollut lukiossa mitään puhetta. Vittu, en tiiä. Kyllä oikeesti. YTHS. Entis. Kolmantena ruuvikiristi, otetaan 5 pienemmät pallot. Golfpallo, pingispallo, sulkapallo. Sulkapallo, puoliksi lintu, puoliksi pallo. Kasetti räjähtää, välivuosi. Mitä? No, haippa kelata tukia. Voi paska. No herra joo. Neljäntenä vuonna vähän semmoinen enemmän elämänkatsomuksellinen vuosi. Opiskellaan niin kuin syvempiä juttuja, sillä niin kuin harjoitellaan lähinnä sitä, että miten sä voit niin kuin liikunnanopettajana läpi vuoden kaikissa elämäntilanteissa pukeutua luontevasti verkkareihin. Että tuu tehtyä perusvirheitä silleen, että sulla on niin kuin 3 raitaa tossa kengässä ja sitten 4 raitaa verkkareissa. Vittu. Pitää olla yhtä monta tai niin kuin molemmissa parillinen määrä. Vittu amislaiset. Ei vaan voi olla.